No hei, Pentu! Hei! Hei, Pentu! Jaha, nonni. Heippa vaan! Heippa vaan! Pentu! Täällä! Hei, Pentu! Täällä päin! Täällä päin! No heippa vaan! Heippa vaan, kaikki pennut! No kuka siellä on? Kuka? Täällä! Pentu! No hei! Äkkiä tänne! Pentu! Pentu! No hei! Tuu vaan! Tule! Pentu, Pentu! Tulepa tänne! Tule! Pentu! Täällä! No hei, Pentu! No hei! Kuka Pentu, Pentu, se sieltä tulee? Kuka Pentu, Pentu? Heippa vaan! No kuka? No minkä sinä löysit? Minkä sinä löysit? Minkä? Minkä sinä löysit? No hei! Minkä löysitte? Vau! No vau! Semmosen löysitte! No heippa! Mikä se siellä on? Mikä? Mikä se siellä on? No on. Hyvä. No mikä se siellä sitten on? Mikä sieltä tuli? No hei! Kauheita vauhtia pentuja tulee sieltä ja täältä. Ja sieltäkin tulee.
Mitä siellä tapahtuu? Missä kaikki pennut on? Missä? Missä on piilossa olevat pennut? Missä? No sieltä tuli yksi piilossa oleva. Missä loput? Pentu, no sieltä tuli taas yksi pentu. Minä ihmettelin, että missä ne kaikki pennut oikein oli. Sieltäkin tulee yksi pentu. No tulee. Montako niitä nyt on tässä? Onko kaikki pennut? Onko? Mites teidät taas laskis? Yksi. Apua. Missä yksi? Yksi puuttuu. Sieltä tulee yksi, joka puuttui. Hyvä. Vielä puuttuu yksi. Siellä on yksi pentu. Hetkinen, kuka siellä on? Nyt mennään katsomaan. Mikä pentu siellä on? Pentu? No hetkinen. Hei, pentu. Hei. Kuka pentusi siellä syö kasveja? Hetkinen.